Me olemme yhdessä kauniita. Teidän kanssanne on hyvä olla. Eksyä raparperiviidakkoon. Asua kitaran sisällä. Laskea liukua pitkin nurmikkoista mäkeä ja laulaa. Laulaa pitkälle aamuun. Teidän kanssanne on hyvä olla. Lentää kilpaa hyttysten selässä. Nauraa aina ja uudelleen. Itkeäkin. Etsiä varjoa, kun on kuuma. Ja tulla lähelle, kun paleltaa. Minä kiitän teistä jokaisena päivänä. Ja hymyilen teille, vaikka ette aina olekaan läsnä.